Siinä menee kato konkreettisen takia puolelle. Ja näillä sitten Veikko Liittosen. Tuomo Pekkala. Hänellä 2 yliastettua. Ja nyt hän saa sitten tuloksen, joka on todella pitkä heitto. Menee mukaan. 200 metriä täyttyy, tasaväkisesti mennään ja kaadutaan ja kohta tänne loppusuoralle. Miehet 50, 400 metriä, kova kamppailu Suomen mestaruuksista. Sieltä tulee Kuopio-Reippaan Jukka Kaukola vihreässä paidassa mestaruuteen ja sitten vierellään siitä. Näin tulee sitten Hannu Pakarinen ottaa